Iltaa taas, hyvät katsojat. Ja nyt sitten käydään jälleen 10 000 kimppuun ja tällä kertaa hieman muutettuna. Tämähän on kilpailu, mihin nämä kilpailijat tekevät itse kysymykset heille valmiiksi annettuihin vastauksiin. Ja kilpailu on sikäli erikoinen, että vastaus on aina oikea. Kysymys voi olla miten väärä, mutta jos siihen vääräänkin kysymykseen antaa oikean vastauksen, niin silläkin sitten pärjää. Kun se nyt on ollut jatkuvasti vähän epäselvää, niin kerrattakoon nyt vielä, että kilpailijat tekevät itse ne kysymykset heille valmiiksi annettuihin vastauksiin. Nyt ennen kuin me aloitetaan, niin sen verran vaan, että kun siitä nousi semmoista vähäistä mekkalaa, että kun vaan vilautettiin niitä vastauksia, niin nyt me sitten palataan siihen vanhaan systeemiin, että ne vastaukset saa olla. Ja sitten joka ei halua katsoa, niin pistää silmät kiinni. No mä muistan kyllä sen, kun Pertti oli tehnyt mulle valmiiksi sellaisia kässäreitä. Kun sehän oli hirveän monimutkainen, niin kun siinä piti selittää, että jos tulee... Jos yksi tietää, niin tulee näin. Ja se kesti aika kauan tietysti, ennen kuin ihmiset ennen kuin sai sen silleen, ei se ollut yksi eikä kaksi ohjelmaa, että se säännöt selvisi ihmisille. Et ne tuli sitten niin kuin tavallaan ajan kanssa, mutta mun piti kuitenkin selittää niitä. Ja munhan on ollut kauhean vaikea aina jotain, että joku on tehnyt mulle kässärin. Niin tottahan mä nyt osaan sen lukea, mutta että mä niin kuin osaan sen sit niin kuin selittää. Silleen järkeenkäyvästi, kun mun täytyy kaikki sanoa vähän omin sanoin. Siihen meinasi kaatua siihen kyllä se koko juttu. Että Pertti hermostui, kun mä en niinku osannut sanoa sitä silleen. Sitten Inkeri Pilkama onneksi pelasti tilanteen ja sanoi, että antaa Riitan tehdä silleen omalla tavalla. Sitten se lähti siitä. Apua! Ihan kuin joku vappu, hei! Ihanaa. Hei, kuten huomasitte ja kuulittekin varmaan. Monet oli sitä mieltä, että pitää mennä johonkin puhe, ei nyt terapeutille, mutta tavallaan siis semmoiseen pieneen esiintymiskoulutukseen. Mutta Pertti oli sitä mieltä, että ei missään tapauksessa, että sitten häviää semmoinen luonnollisuus ja aitous. Ja kun Pertin mielestä mä sitten klaarasin hyvin, niin se riitti sitten mulle. Mä olisin halunnut itse asiassa mennä Marja Korhosen esiintymistaidon kursseille, mutta siinä, sillä hetkellä Pertti oli sitä mieltä, että ei niin kuin tarvitse, että eikä tässä vaiheessa, että teet nyt näin. Sillä ihminen paljastaa tavattoman paljon omasta persoonasta eleellisen kautta, ja sinä olet oikein sellainen onnistunut persoonallisuus. Tuot niin ihastuttavasti sitä omaa itseäsi esiin, ja olit silloin 30 vuotta sitten ihan melkein yhtä karismaattinen kuin tänä päivänä. Samoihin aikoihin hän alkoi Napakymppi, Salmelaisen Kari. Niin me oltiin oikeastaan ensimmäiset TV:ssä, jotka puhuu semmoista ihan tavallista kieltä. Niin mä luulen, että se oli niinku se. Että me ei yritetty, että oikein hyvää iltaa, täällä on alkamassa tänään nyt tämä viisasten ja älykkäiden 10 000 kilpailu. Ei siis, vaan että me oltiin ihan silleen, että me ei luonnollisia. Mä unohdin kameran täysin ja mä elin niin kuin tavallaan sitä kilpailua vieraiden kanssa. Ja asetuin siis tavallaan vielä sitten sekin, että mä asetuin tavallaan niin kuin ihan yleisen rooliin. Että mä en halunnut koskaan tietää, että mitä ne ihmiset kysyy. Ja vielä vähemmän tietenkään tietää, että mitä ihmiset vastaa. Kun mähän olisin voinut tietysti briljerata tiedoilla ja kysyä kaikilta etukäteen, mitä te kysytte. Ai jaa, mikä oikea vastaus. Ja sitten tavallaan harjoitella ne. Ja sitten jos ei kukaan tiedä, ai te ette siis tiedä. No se on siis sitä. Mä en halunnut mitään sellaista. Enkä mä halunnut, niin kuin joku sanoi, että no kirjoittaisi jotain niin kuin vitsejä tai jotain niin kuin väliä, jotain hauskaa. Mä sit en mä halua sellaista, että se olisi ollut hirveän teenä, että mulla olisi yhtäkkiä klik, ai niin unohtui vitsi. Sitten mä jostain katson, ai toi. Ei, se voi olla se, että tämä luonnollisuus ja että on niinku aidosti oma itsensä ja tavallaan niinku elää siinä hetkessä. Et ei yritä niinku väkisin mitään. Joskus tuli hauskoja kommentteja ja joskus tuli todella niinku nolattua itsensä, kun näkee vastauksen eikä tajua, että onko tuo oikeasti tuon kysymyksen vastaus. Isä aina välillä sanoi, että onko sun pakko aina kysyä se, että... Mutta totta kai mä halusin kysyä, koska saattoi olla siellä ruudun toisella puolellakin joku ihminen, joka ei tiennyt sitä. Niin mä aina halusin sen selvittää. Niin, muohon on kyllä nyt enemmän. Siis tälleen näin... Sitä karismaa. Ei, kun tätä kaikkea muuta tässä. Musta tuntuu, että se jotain... vain tukee sitä sinun karismaasi. Joo, kiitos vaan, mutta sitten tuntuu, että kun jotain tulee, niin jostain aina menettää. Muutenhan ne ei mahtuisi kaikki samaan ihmiseen. Täytyy sanoa, että jokaisella oli
lähestulkoon ihan tuollainen pieni prosentti, että, ei, että he osasivat suhtautua siihen huumorilla kuitenkin, vaikka ihan tosissaan kilpaillaan. Ja sitten kun oli aika ihanaa, että Pertti keksi vielä sen hyväntekeväisyyskilpailun siihen, tämmöinen ylimääräinen efekti tavallaan, niin sitten aina tämän kerran voittaja jatkaa ensi kerralla kilpailee hyväntekeväisyyttä, jos hän vielä voittaa sitten oma potti, sitten taas hyväntekeväisyys. Ja tällaista meillä oli aika paljon ihmisiä, jotka olivat todella kauan kilpailemassa. Että muun muassa Veltto Virtanen oli 8 kuukautta, tosin siinä oli pieni kesäloma välissä, mutta voitti todella monta kertaa. Kärpästen ja naisten lisäksi tämä eläin käyttää eniten aikaa ehostukseensa. Marko? No jopas olikin helppo alku. Kärpästen ja naisten lisäksi. No siis, mut tulee tietenkin heti oikeastaan mieleen kissat, jotka hoitaa itseänsä. Samoin saukko hoitaa hirveästi. Siis omaan ehostuksessa, koska apinat hoitaa toisiaan. Eli silloin se ei voi olla mikään paviaaniosasto melko varmasti. Kyllä mä nyt kuitenkin sanon, kun tuolla on tuollainen... Täällä on tämmöisiä kaunottaria salissa nyt useampiakin, niin kissa. Uh-huh. Sä et ehkä vielä kysynyt sitä, voi olla, että kysyt, mutta mä nyt vastaan tähän kuitenkin, että tämä on siis yksi vastaus, johon sä voit keksiä myöhemmin kysymyksen, että ihmiset kuitenkin laittoi aika lailla itsensä alttiiksi siinä. Oli sitten raskaan sarjan poliitikko tai kuka hyvänsä, niin kuitenkin sen verran mun mielestä se, että vaikka nyt niin kuin mokas, mutta osas suhtautua siihen omaan mokaan huumorilla, niin ihmiset näkisivät kuitenkin sieltä ruudun toiselta puolelta, että vitsi, että sillä on sitten kuitenkin niinku huumoria, että vaikka se ei niinku nyt sitten tuossa pärjännytkään. Että siitä tuli sitten kuitenkin niinku pisteet himaa. Okei, joo, mennään totta kai. Laura, heimo tuolla. Sana ensin. Ja kysymys kuuluu näin. Eli kristillisen rakennuksen osio, jonka nimitys tuo mieleen vesiliikenteen. Joku kristillisen rakennuksen osio, joka tuo sit toinen mieleen vesiliikenteen. Heitä joku. Kirkko. Kuka ei ollut mulle sanonut, että tämä on sovittu, että tämä yhdyssana saa olla. Ja sit joku joskus oli yhdyssana ja sitten kaikki, onko tämä nyt yhdyssana vai eikö tämä, ja sitten kaikki meni aina niin kuin mun piikkiin, sitten kaikki mokat tai jotkut, että kun se kuitenkin nauhoitettiin niin kuin suoraan, mutta se tehtiin tietysti vähän aikaisemmin, niin ne jäi kaikki aina mokat sinne. Ja toisaalta se on tietysti ihan hyväkin, että ne tuli semmoista vähän semmoista lifea niin kuin siihen, semmoista vähän, että tässä nyt saattaisi tapahtua kaikenlaista, mutta se oli aina hirveä, kun tiesi, että on joku moka tai joku sana, jota ei ole ehditty niin kuin tarkistaa. Niin kuin viikon olla sit siinä ja niin kuin häpeillä joku kirjoittaa yleisöosastolle, no etkö sinä nyt sitäkään tiennyt tai jotain. Sitten niin kuin viikon päästä pääsi korjaa tai 2 viikon päästä niin, että eihän se ole siellä. Kerran oli joku Karjala-kysymys, niin ai että siitä tuli. Enkä mä olin ihan ulkopuolinen siinä mielessä, kun se kysyjä oli kysynyt jonkun sanan, joka oli kuulunut Karjalaa tai jotain. Eihän mä tietenkään, kun en mä nyt niitä tarkistanut aikaisemmin, niin sitten se jäi niinku siihen ohjelmaan, sitten vasta korjattiin myöhemmin se. Hei, nyt meillä on tässä tauko, jäähdytellävä. Ja meillä on tässä nyt pieni tauko. Siis taukoillaan vähän aikaa. Ja mullehan kaikki TV-ohjelmissa ja kaikissa radio-ohjelmissa, niin kaikkihan mulle tekee aina jonkun kivan pikku jäynän ja kysytään. Että todennäköisesti säkin oot miettinyt jonkun kivan kysymyksen, että niin kuin katsoo, että tajuuks toi tai osaaks toi itse. Mutta kyllä siinä olisi varmaan oppinut, jos olisi mennyt koppiin. Mutta kyllä välillä niin täytyy sanoa, että vaikka mä näin sen vastauksen, niin mä ajattelin, että onko toi, niin kuin, voiko toi olla toi sana tuohon kysymykseen. Että ei aina niin kuin, leikannut mullakaan. Sitten on tällainen sana, joka liittyy lauantai-iltaan. Se liittyy niin kymppitonniin kuin bumtsibumi ja moneen muuhunkin. Eli varmaan tämmöisten ohjelmien tärkeä asia, että tämä osa meistä lepää. Tämä osa on aineetonta. Kaikilla meillä se on, ja aikoinaan uskottiin jopa niin, että rahalla pystyi maksamaan sen, että tämä paikka vilahti jonnekin. Menee niin kuin mihin tahansa, niin kaikkihan katsoo tietysti, mutta mua se ei ole oikeasti siis silleen häirinyt, kun mä en ole mitenkään niin kuin väkisin sinne hakeutunut. Ja sitten mä oon kuitenkin niin kuin
kyllä mulla niinku jalat pysynyt maassa, kun mä oon mennyt aina kotiin ja talliin, niin kyllä siellä niinku elämän realiteetit tulee kyllä aika äkkiä. Niin kuin pysyy silleen maan pinnalla, että ei se mulle missään vaiheessa se mulle ei tullut sellainen, että onpa ihanaa olla näin kuuluisa tai jotain. Viikon kuluttua meillä on taas täällä uusia ihmisiä, että Salminen jatkaa. Heippa! Heippa! Poliitikkohan on aina sellainen, joka pyörittelee niin kuin vastauksia ja menee, että niin, kun minä ajattelen historiaa ja sitten tulevaisuutta, niin sitten tämä hetki jääkin siihen hämärän peittoon, että mitä vaikeampi kysymys, niin ne aloittaa jostain tuolta ja menee tuonne, mutta sitten tämä jääkin niin kuin sanomatta.